No niin, tervetuloa kaikille, se on Klepa tällä jälleen ja pitkästä aikaa Minecraftia olisi tiedossa ja niin kuin näette, uusi pelimuoto, Block Party, ei palikkajuhlat, tämmönen, kohta näette idean, ei mene kauan. Näin tätä voi vetää kappale. Näistä en tiedä yhtään mitään, mikä on mikäkin, mutta tätä uusi peli. Tuossa äsken yritin jo rekordata, mutta musiikit ei kuulu, siis semmonen nettisivu pitää auki, missä ne kuuluu, sitä en tiennyt, niin nyt ainakin selvisee, nyt on testi, että nyt jos ei kuulu, niin sitten mä paskallin tää roskiin, kun Minecraft nimittäin. Tässä saisi vaan kuulunen musiikki nyt, muuten menee hermossa, onko tää tunti varmaan ihmetelty, että miksi ei musiikit kuulu. Otetaan alkaa nyt jäljitettää. Voi. Mä toivon, että ne kuuluu. Alkaa te kohta kuulua. Kuulu, paska. Paska. Miksi ei kuulu? Miksi ei musiikit kuulu? Joo, en tiedä, onko se sivu auki mulla olisi enää, mutta pelataan nyt tämän, katsotaan sen jälkeen. Se sen jälkeen tuo, mistä mä kyllä saattaa, voi. Kyllä tämä on yksi peli. Yksi peli tämmönen palikkapaska, millä ei tee yhtään mitään. Nyt idea tähän peliin nyt. Tää ajatukset. Kyllä ei! Mä en sinänsä aika helppo. Äsken pääsin hirveen laki. Aloitin peliin niin eikä siinä tippa niinku yks tää palikka. Jää ilman niinku kiinni. Tässä vissiin koen tuo aika lyhenee. Muuttuu, että mä niinku näet, että mä alusta. Sopivasti. Ennusti. Niin, otanpa sitten kolme kahdesta. Minä ja joku toinen, niin sit ruvetaan vasta pelaamaan. Tämähän on leikki. Lasten leikkiä. Jännä, että kukka ei tippu. Meillä on aika paljon jäljellä. Mutta. Helppohan tämä nyt. Miksi se musiikit ei oikeesti voi kuulla, että se joku homma, että se nyt on, vielä on väärin, pitääkö se jotenkin hyväksyä, että laittaa päälle? Ei, nyt ollaan kyllä väärän palikan päällä. Ei. Ei näköjään, se oli musta, vaikka näyttää ihan ruskeilta. Aha. Seuraava on selvästi valkoinen. Sitten ei. Ei, nyt ollaan vaarilla palikat. Tajusin se itekin. Mutta ei mitään. Jatketaan kohta. Minä fiksaan nuo äänet. Jatkuu. No niin, taas pitäisi jatkua. Ja nyt jos ei äänet kuulu, niin tämä on viimeinen matsi. Laitan vähän kovemmalle ääntä, jos se siitä johtuu. Voi. Voi vitsi. Mistä onko ei musiikki voi kuulua? Mulla on kaikki oikein, se mikä nyt on se sivupittalaaks ja lukke vielä, että näyttää sen servun, tämän servun nimenkin vielä oikein, mutta ei kuulu niin. Semmonen, miksi ei oikeesti voi kuulu? En tiiä. Ihan vettää hiljaiseksi tämä homma. Sä yrittänyt saa toimimaan, mutta kun ei näköjään toimi, niin antaa olla. Voi tämmönen valituksen viisinen tavoin. Nyt vaan sama väri, ei sama väri, mutta sama paikka. Yhden matsi on voittanut, on 10 ehkä mä yhden on voittanut. Ja siitä ei oo, mitä se pitäis jo? Ei hitto, nyt tipuu. Joo, joku tässä kyllä mättää. Mä vielä kokeilen yhden kerran. Jos ei sitten toimi, niin se on terve. Niin, tervetuloa kaikille. Nyt vihdoin tein tuossa äsken testi peliin. Ja siinä kuului musiikki, mutta aika saatanan kovalle. Sitten mä rupesin säätämään sitä. Se ei hiljentynyt, että valmistautukin jos jo korvat, niin ei vähän mitään. 3, 2, 1, spawn!
Mitähän tämä musiikki on? En tiedä, mutta puhutaan nyt, kun ei kuulu musiikkia. Harvinaisen paskakappale, voi saatana mitään paskaa. Musta mies, musta kasia. Niin, meillä on paljon ukkoja, näillä ei mitään. Hyvä, hyvä. I'd love to stay and chat, but I have been summoned to the land of Xbox. Vihreätä, vihreätä, vihreätä! Oho, sori, se on ihan liisenä päällä, mutta... Niin oli siinä päällä, mutta lähdin juoksemaan toisen yli, yritin toiselle palikalle mennä, mutta se ei näköjään toiminut, että... Niin. Mennäänpäs tänne. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Joo, semmoinen 5 minuuttia aikaa, tai puolesta minuuttia, mutta palataan sitten astiaan, kun tämä taas jatkuu ja... Aada musiikin suorissa hiljasta, sit kun on se musiikki lakkaa, niin silloin huuvettaa ja puhuttaa, mutta muuten ollaan hiljaa. Jatkuu kohta. Jatkuu tässä, sit mä tajusin tässä yhden uuden asian, että se nettisivulla, missä se musiikki kuuluu, niin sillä on äänenvoimakkuusnappi, mistä voi muuttaa ääntä. Mitä laadittaa 5 minuuttia aikaa. Hitti. Mennään nitro kuin niin. Tai mikä tämä onkaan? Mitä paskaa? Tämä ei ole se kappale sillä, mutta... So, what exactly is a Helix? Let's party! Uhuh. Tapaa jäljääkäissä jatkuu. Nyt mitä hittoa tapahtui? Miksi musiikki kuuluu täällekin? Onneksi loppu. Oli varmaan vaaren plikan päältä, sitten mä siittasin, sori. Mutta... Palataan vaikka asti ja ensi episodissa, kun saatiin nämä tekniset ongelmat kuntoon, niin voi ihan ensi episodissa jatkaa. Mä sitten saada nuo musiikit vähän paremmin, että minä voin puhua myös musiikin päälle, mutta pääasiassa musiikki soi, niin mä oon hiljaa. Tässä näissä blogpartissa en tule sitten puhumaan niin paljon, mutta kyllä mä tietysti aina puhun alussa ja lopussa ja välissä vähän, mitenkä sattuu. Tämä fiiliksen mukaan, mutta tämä episodi oli tässä. Jatketaan se seuraavassa palikkajuhlissa. En tiedä, mihinkä mennään kuokkimaan, mutta se nähdään sitten. Se on moro.